Hei, olen Jani Poussu Scanoffice Solar Oy:stä. Tervetuloa tutustumaan Scanoffice Solar Oyn sähköautojen latauslaitteiden valikoimaan. Valikoimastamme löydät sähköautojen latauslaitteet omakotitalo, taloyhtiö ja yrityskäyttöön. Tuotelinja on valittu tarkasti ja kaikki laitteemme ovat testattuja. Latauslaitteemme sopivat täydellisesti Suomen olosuhteisiin ja kaikille sähköautoille mukaan luettuna hybridiautot. Edustamamme tuotemerkit ovat ZJ Penny, Zaptec ja Kepa. Käy tutustumassa sähköautojen latauslaitevalikoimaamme osoitteessa scanoffice.fi ja jätä tarjouspyyntö. Hei, olen Jani Poussu Scanoffice Solar Oy:stä. Tervetuloa tutustumaan ZJ Pennyn sähköautojen latauslaitteisiin. ZJ Pennyn sähköauton latauslaitteet sopivat erinomaisesti omakotitalon lataukseen. Valikoimastamme löytyy 2 tuotetta, 6 metrin kiinteällä johdolla tai Type 2 pistokkeella oleva laite. Laitteissa tulee aina mukana dynaaminen kuormanhallinta, ohjaus aurinkoenergialle ja puhelinsovellus. Laitteen käyttö on helppoa ja dynaamisen kuormanhallinnan avulla kodin pääsulakkeet ovat aina turvattuja. Penny huolehtii siitä, että autosi akussa on aina haluttu määrä energiaa. Pennyllä pystyt myös ohjaamaan auringolla tuotetun energian autosi akkuun siten, että myyt tai ostat sähköverkosta mahdollisimman vähän energiaa ja näin käytät auringolla tuotetun energian mahdollisimman tarkkaan omaksi hyödyksesi. Puhelinsovelluksella voit ajastaa latauksen haluamasi aikaan, seurata ladattua energiaa sekä seurata, mitä sähköverkossasi tapahtuu kotona sähkökuorman suhteen. Käy tutustumassa sähköautojen latauslaitevalikoimaamme osoitteessa scanoffice.fi ja jätä tarjouspyyntö. Olen Jani Poussu Scanoffice Solar Oy:stä. Tervetuloa tutustumaan Zaptec sähköautojen latauslaitteisiin. Zaptec on norjalainen tuotemerkki ja Zaptecin laitteet suunnitellaan ja valmistetaan Norjassa. Tuoteperheeseen kuuluu 2 laitetta, Zaptec Go kotilataukseen ja Zaptec Pro taloyhtiö- ja yrityslataukseen. Zaptec antaa laitteilleen 5 vuoden takuun. Zaptec Go sähköauton latauslaite sopii hyvin omakotitalon lataukseen. Se on sirosti muotoiltu latauslaite, jossa on Type 2 pistoke. Golla ajastat autosi käyttämään pörssisähköä ja lataat silloin, kun sähkön hinta on edullista. Laitteessa on 4G-yhteys ja Wi-Fi, joka mahdollistaa esimerkiksi latauslaitteen ajastuksen etänä. Laitteessa on myös OCPP-rajapinta sekä API-rajapinta, jotka mahdollistavat latauslaitteen liittämäisiin kotiautomaatiojärjestelmään. Gouhun saa myös langattoman dynaamisen kuormanhallinnan, joka ottaa talon muun sähkökuorman huomioon ja näin säätää lataustehoa. Käy tutustumassa sähköautojen latauslaitevalikoimaamme osoitteessa scanoffice.fi ja jätä tarjouspyyntö. Olen Jani Poussu Scanoffice Solar Oy:stä. Tervetuloa tutustumaan Zaptec sähköautojen latauslaitteisiin. Zaptec Pro-laite on suunniteltu taloyhtiö- ja yrityskäyttöön. Zaptec Pro-laitteilla on yli 50% markkinaosuus taloyhtiölatauksessa Norjassa. Zaptecin Pro-laitteilla voit tehdä useamman 10 latauslaitteen kentän ja jopa useamman 100 laitteen latauslaitteen kentän. Latauskenttää hallitaan Zaptecin portaalissa tai kentän voi helposti siirtää operaattorille, joka huolehtii latauskentän maksuliikenteestä. Pro-laitteet sisältävät MID-hyväksytyn energiamittauksen sekä näytön KWH-mittarille. Yksi Pro-laitteen parhaista ominaisuuksista on dynaaminen vaiheen kierto, joka tarkoittaa sitä, että latauslaitteet osaavat kääntää kesken latauksen 3 vaiheesta 1 vaiheeseen ja päinvastoin. Tällä saavutetaan se, että kaikkia vaiheita kuormitetaan tasaisesti ja saadaan kaikki vapaa kuorma jokaiselta vaiheelta käytettyä hyväksi autojen lataukseen. Isossa kuvassa tämä tarkoittaa, että taloyhtiö pääsee hyvinkin pienellä vapaana olevalla kapasiteetilla sähkökeskuksesta rakentamaan latauskentän. Pro-laitteet sisältävät OCPP-rajapinnan, 4G-yhteyden ja Wi-Fin.
sekä P-tyypin vikavirtasuojan ja isonkin latauskentän rakentaminen on helppoa ja nopeaa. Prohon saa myös langattoman dynaamisen kuormanhallinnan, joka ottaa kiinteistön muun sähkönkuorman huomioon ja näin säätää lataustehoa. Käy tutustumassa sähköautojen latauslaitevalikoimaamme osoitteessa scanoffice.fi ja jätä tarjouspyyntö. Olen Jani Poussu Scanoffice Solar Oy:stä. Tervetuloa tutustumaan Zaptec sähköautojen latauslaitteisiin. Zaptec käyttää kuormanhallinnasta nimeä Sense. Uusien sähkömittarien yleistyminen tulevaisuudessa helpottaa Sense kuormanhallintayksikön asentamista suoraan uuteen sähkömittarin HAN-porttiin. Sense toimii myös erittäin hyvin asennettuna perinteiseen energiamittariin. Käy tutustumassa sähköautojen latauslaitevalikoimaamme osoitteessa scanoffice.fi ja jätä tarjouspyyntö. Hei, olen Jani Poussu Scanoffice Solar Oy:stä. Tervetuloa tutustumaan Kepa sähköautojen latauslaitteisiin. Kepa sähköauton latauslaitteet valmistetaan Itävallassa ja ne ovat hiilineutraalisti valmistettuja. Kepan X- ja C-sarjalla rakennat toimintavarman latauskentän taloyhtiöön tai yrityksen pihaan. Kepan laitteessa on MID-hyväksytty mittari ja näyttö, jonka tekstiä voi ohjelmoida. Laitteessa on OCPP-rajapinta. Laitteesta saa automaattisesti laitteittain tai RFID-korteittain lataustilastot laskutusta varten. Kepan laitteisiin voidaan rakentaa kuormanhallinta kaikilla tunnetuilla energiamittareilla. Käy tutustumassa sähköautojen latauslaitevalikoimaamme osoitteessa scanoffice.fi ja jätä tarjouspyyntö.